Hyvää päivää teille kaikille videofriikeille ja elokuvasta pitäville ihmisille. Kuulkaa hei, mä unohdin sanoa viime videossa, tai en unohtanut, koska en sitä vielä silloin tiennyt, mutta nyt tiedän. Eli edellinen video oli 100. video, eli siis tämä on 101. video. Ja vähän faktaa näistä playlisteistä, mikä mulla YouTubessa on, menkääpä katsoon. Sen yhteispituus on massiiviset 1 vuorokausi, 7 tuntia 15 minuuttia ja 36 sekuntia. Vittu, siinä on monta videoa, mitä on käyty kyllä läpi monesta eri laatikosta. Perkele viekö. Ja tahti on ollut kohtalaisen kiitettävä. Nimittäin ensimmäisen videon mä kuvasin 13.5.2016, eli alle 2 vuotta sitten. Eli se on niin kuin melkein yksi video viikossa. Että kyllä siinä on ollut kyllä tekemistä ja teilläkin on ollut kyllä aika paljon tekemistä, kun olette katsonut näitä. Aloittakaapa playlisti sieltä alusta, niin voitte pyöritellä sitä reilusti yli vuorokauden, ettekä te törmää samaan videoon 2 kertaa. Mä lautan, siinä on kova tyyppi, joka niin tekee. Ehkä mä teen jossain vaiheessa. Mutta hei, 101. video on menossa ja meillähän on tässä heti mail call. Uhujoi, mitä? Nämä oli muuten semmosia videoita, mikä mulle tuli, että kaveri, joka ne lähetti, niin lähetti nämä about kaikki noin muut, että niin kuin, en mä jaksa näitä kaikkia myydä, että ne oli vähän niin kuin siellä laatikon pidikkeinä, mutta minähän kyllä kaappaan nämä kaikki ja pistän ilolla hylly. Mutta tämä ei ollut laatikon pidike, tämä oli ihan tietoinen valinta. Ui ui, The Land of the Brave, nuoren naisen kosto. Eli tässähän on kyseessä vissiin joku rape and revenge juttu varmaan. Mitä? Ocean Shores Video Limited, the finest videokassettes. Ocean Shores, eli siis, niin kuin, eikö se ole se joku aasialainen lafka? Eli siis, onko tässä kyseessä joku karatefilmi? Aina vaan paranee kyllä. Tässä takakansi ei kerro mitään genreä, sanoo vaan, että lapsilta kielletty ja suomenkielinen teksti. Tässä on selvästi 2 saraketta, mihin olisi sitten voinut pistää sen kategoria karate tai kategoria raiskaus, mutta tähän ei ole pistetty mitään semmoista. Tapahtumat sijoittuvat toisen maailmansodan Japaniin. Nuori japanilaistyttö raiskataan. Mm-hmm. Hän kouluttaa itsestään kostaakseen. Kostossa on tullut tuleva julma. Hän kouluttaa itsensä kostaakseen. Toihan voisi tarkoittaa, että se esimerkiksi menee niin kuin opiskelemaan matematiikkaa, että siitä tulee niin kova, että se tällä niin kuin kostaa näyttämällä näille raiskaille, että minustahan tuli parempi ihminen. Mutta mä vähän veikkaan, että se kouluttaa kyllä itsensä johonkin ihan muuhun kuin matematiikan asiantuntijaksi. Joo, siellähän on joku kuvaus tästä kunnosta. Katsotaan nyt oikein, mitä se Tero on sinne kirjoittanut. Hyvä kuva, kuntotarkastettu kuva. Blä, blä, blä. Joo. 1.33. Joo. Uskotaan. Hyvä. Sitten nämä oli näitä painike laatikon täyte videota. Soul Hustler. No niin, tämä kyllä kuulostaa hyvältä ja varsinkin Trix-video on julkaissut, niin kuulostaa erinomaiselle. Onkohan tämä sitten joku, niin kuin joku Blaxploitaatio-elokuva vai mikäs tämä tämmönen juttu on? En tiedä. Nämä on näitä Trix-videon Ruotsista käsin julkaisima filmejä. Näihin on pistetty tämmönen suomenkielinen tarra, missä on suomenkieliset tekstit, takakansitekstit sitten. Siinä on niin paljon tekstiä, että mä en nyt jaksa lukea, että mitä siinä on, mutta niin kuin, tämä jää arvotukset toistaiseksi. Minkälainen elokuva on Soul Hustler? Heittäkää kommentteihin, että jos te olette nähnyt Soul Hustlerin, kertokaa mulle, kannattaako mun katsoa ja minkälainen elokuva se on. Mä kysyn aina niin vaikeaa, kukaan ei ikinä kommentoi mitään, koska kukaan ei varmaan ikinä kuullutkaan Soul Hustler-elokuvasta. Sitten tässä on joku tämmönen todella tylsän näköinen elokuva, Teatterimurha. Onko tässä toi Matlock-äijä heti kannessa? Tiivistunnelmainen jännäri, näytelmässä etenee kohti murhan selvitystä. Tai uutta murhaa. Boring. So fucking boring. Ja kannekin on tällainen, scan-videon kannet on tällainen tylsästi harmaat ja takakannenkin kuva on mustavalkoinen, että niin kuin, hei poika, vuokraa siitä. No, tämä oli sitten semmoinen, niin kuin, jos mä olisin pentuna videovuokraamassa ollut, niin mä en olisi kyllä koskenutkaan tuohon. Enkä kyllä nyt nykyäänkään tunne siihen hirveitä vetovoimaa. Hei, autostraadamurha, olen varmasti käsitellyt sen tässä ohjelmassa aikaisemmin, se löytyy omasta hyllystä.
Miksi se Tero mulle tämmösen lähetti? Ei se jaksanut myydä tämmöstä. Ilmeisesti kun ketään ei oikein nää videoramat kauheasti kiinnosta. Mitäs tää lukee? Onks tää huonossa kunnossa? Hyvä kuva. No, siis tässä on hyvä kuva. Ja eurooppalaista rikoselokuvaa. Että jos kiinnostaa, niin täältä saa. Sitten, oi saatana vittu! Niin hienoa, täällä on oikein tämmönen kreikkalainen kasetti. Tupomoi. Tupomoi on vissiin kauhua tarkoittaa. Mutta siis tässähän on kyseessä tämä Tobe Hooperin elokuva Eaten Alive. Erittäin heikkotasoinen filmi mun mielestä. Mä taisin jopa... En tykännyt sitä niinkään paljon, että olisin jaksanut edes DVDn pitää hyllyssä. Future-filmin DVD. Mutta niin kun, mun mielestä niin kun, oli kyllä tosi tylsä. Mutta joo, kreikkalaiset kasetit on aina hienoja. Hienoja kyllä. Joo. Sitten tässä joku ilmeisesti NTSC-kasetti, The Boogans. The Boogans olisi jossain määrin jotenkin tuttu elokuva nimi, mutta en ole kyllä ikinä nähnyt. Ilmeisesti joku tämmönen saattaa olla vähän komediallisempi monsterifilmi. Mutta tosiaan, Artisan Entertainment julkaisema NTSC-kasetti. Pitenevät varjot. Noniin, kuten teatterimurha, tämäkin vaikuttaa äärimmäisen pitkäveteiseltä kyllä. The Shadow Box, no niin, joo. Ja Scan Video julkaisema tämäkin, ja mustavalkoiset kuvat tässä takakannassa. Nämä on ilmeisesti jotain samaa mustavalkoisuus-tylsyyssarjaa. Ne on päättänyt tuoda oikein urakalla tylsiä elokuvia Suomeen. Mutta joo, eihän sitä voi tietää ennen kuin katsoo sitten tämänkin filmi. Se on niin paljon tekstiä niin pienellä, että mä en jaksa alkaa tavailemaan sitä. Meillä on kyllä tässä vielä pitkä urakka edessä, ettei se siitä kyse ole, etteikö materiaalia riittäisi. Mutta sitten John Cusack ja James Spider elokuvassa True Colors, väritetty totuus. Jaaha, Esseltä videon julkaisema. Mikäs tää tämmönen on sitten? Ilmeisesti joku semmonen jonkin sortin poliittinen thrilleri, en väärin osaisi haistella tästä kansista, koska niin kun siis elokuva on mulle täysin tuntematon kyllä. Joo, Peter on jo aikaisessa vaiheessa valmis oikotiehen päästäkseen päärämäähän. 10 vuodessa hän kipua kongressiin. Joo, oli okei, poliittinen vissiin thrilleri tai joku poliittinen elokuva, joo. Sitten tää paskaläjä mulla olikin jo varmaan, mä sain Sami toisen kirppikseltä joskus. En todellakaan oo kattonut, tää 3 tunnin TV-elokuva ja monsteria ei vissi ihan hirveesti näytetä, paitsi että sen verran kyllä näytetään kaikkea niinku perhedraamaa ja tämmösiä perheen sisäisiä juttuja kyllä. TV-elokuva ei kyllä niinku, ei voisi missään olosuhteessa suositella yhtään kenellekään. Avataan laatikko sitten. Siinä oli noin Mail Callin filmit. Ja sitten on laatikossa. Mikäs tää tämmönen? Idän linja. Ja mikäs? Ui, R-video. Perkelee, R-video-filmit on kyllä niin kuin kohtalaisen harvinaista kamaa. Ja tää on just tätä sarjaa, missä oli, jos muistatte, se vaarallinen loma. Niin, ja etten menisi ihan paskaa puhumaan, niin mä en ole ikinä nähnyt sitä, mutta voisikohan tässä samassa sarjassa olla julkaistu tämä minun pitkään havittelemani Invaders from Mars, eli avaruuden pirut. Heittäkää kuule läppää, jos tiedätte, että onko se tämän tyylisillä kansilla. Sen mä tiedän, että se on R-videon julkaisema ainakin, mutta niin kuin, joo. Ja kuten vaarallisessa lomassa, niin tässäkin, niin tämä on todella, todella tylsistyttävät kannet kyllä. Ja R-video, nämä on varmaan jotain ihan ensimmäisiä R-video-julkaisuja, koska niin kuin näillä selvästi ei ole ehkä ollut niin kuin tämä kannen taitto, ja nämä ei ole ollut sillain niin kuin välttämättä niin kuin parasta mahdollista kamaa. Olisi mielenkiintoista tietää, minä vuonna tämmöinenkin on julkaisu. Tässä lukee copyright 83, rautakirja, joo. Eli siis rautakirja siis tarkoittaa siis nimenomaan R-kioskia. Että ne on tuommoista harrastanut videojulkaisutoimintaa sitten. Alone in the T-shirt Zone. Tuttu nimi. K-16, varmasti tissikomediaa, kuten 80-luvulla oli paljon tapana tehdä. Korniakin Kornvi kauhukomedi. Ai kauhukomedi, no niin. Törkiän tissipaita taiteilijan kohtalon kolhimasta elämästä. Michael on T-paita taiteilija, jonka taide on lähempänä John Holmesia kuin Rubiensia. Mutta paineet paremmasta elämästä kasvavat ja viimein Michael kerrassaan kajahtaa. Kun tyttöystävä lisää tulta pannuun löytämällä väärän miehen alta, on tuutti täysi ja Michaelia viedään. Tiukkatahtinen horror-hullutus on säpinää
Alusta karmeaan loppuun. Ei huonot myynteteksti. Tarvii ehkä tommonen joskus chiga. Sitten Whoopi Goldberg elokuvassa Telefon ja jälleen kerran Junomedian julkaisu. Tääkin on nimeltään tuttu elokuva, mutta en oo kyllä tämmöstäkään ikinä kattonut, mutta Whoopi Goldberg nyt totta kai on tuttu lyyli muun muassa Star Trek The Next Generationista, mistä mä sen parhaiten muistan. Mutta tästä elokuvasta en tiedä mitään. Tää kansi on jotenkin kans, niinku tuttu, että jotenkin tyhmä kansi. Ei kauhean kiinnostava. Joo. Joo. En mä keksi sitä sen enempää sano. Mutta The Wild Thing, joo. Tämä on joskus nähnytkin ja tää mulla joskus oli. Tää oli niin vitun paska, että mä hävitin tämän kasetin johonkin. Mutta ei se mitään. Onneksi tää tuli taas täältä laatikosta sitten takaisin hyllyyn. Eli Junomedia julkaisu tuotanto Wild Thing. Ohjaajana on joku Max Reed. Ja pääosissa on joku Rob Kneppen. Joo, Robert Davikin näyttelee tässä. En mä kyllä muistanut, että tässä elokuvassa olisi niinkin hieno näyttelijä ollut, mutta niinku, siis niin kuin sanottu, että siis tässä on joku tämmönen viidakon lapsi, mikä on suurkaupungissa, siis, tai jotain, en mä edes muista, mutta niinku sen mä muistan, että silloin kun mä katsoin, niin tää oli semmonen, oi vittu, tää, oi saatanaa, vittu kyllä on tylsää. Ja sitten The Dark Ride, Junomedia, edelleen näitä siis tämmösiä niinku tosi sekundajulkaisuja, niinku, että mistä ei varmaan ole niinku mitään iloa kenellekään kyllä katsoa näitä niinku ikinä. Mutta sen takia niitä kannattaa olla niinku laatikko tolkulla tässä niinku hollilla kyllä. On varmaan tämänkin joskus nähnyt kyllä. Tämä kansi on tosi tutun näköinen. Ja nämä on just näitä, mitä silloin tota kiluna, kun me käytiin tuo Tampereen elokuvaa tässä, näitä aina roudattiin kotiin, kun ei mitään muutakaan löytynyt. Sitten kun niitä katsottiin, oli se, oho. Ja siis huom, niin kuin tämä oli niin kuin 90-luvun alkupuolta. Eli kun tarjonta ei todellakaan ollut mitenkään älyttömästi, ei ollut mitään, tietenkään mitään YouTubea, Netflixiä tai mitään semmoista tai mitään DVD, mitään niin kuin filmejä oli oikeasti huomattavasti vaikeampi saada. Niitä ei ollut niin yltiöpäisen paljon tarjolla kuin mitä niitä nyt on. Niin silloin jo haukoteltiin, että vii vittu, onpa tylsää. Hei, metsäkeikka. Tämä on Junomedian kasetti. Mä oon ihan varmasti käynyt tässä aikaisemminkin läpi. Joo, olen kyllä varmaan käynyt. Ja vaikka en olisikaan, niin mulla ei tästä komediafilmistä ihan kauheasti varmaan sanottavaa kyllä olisikaan. 18 Again. Jälleen elokuva, jolla on tuttu nimi. Jälleen elokuva, joka on Junomedian julkaisema. Eli tässä joku tää käyräpappa, niin ilmeisesti sitten muuttuu 18-vuotiaan pojan kropaksi sitten, ja siitähän varmaan sitten revitään kyllä hauskoja huumoritilanteita. Kyllähän nämä tämmöiset alter ego-filmit on aina välillä hauskoja kyllä katsoa, että niissä on välillä ihan hyviäkin juttuja, mutta niin kuin mä kyllä tästä muista, tai en muista nähneeni, enkä tiedä mitään, mutta niin kuin varmasti kepeä katsottava. Sitten vaihteeksi, kapinalliset karku teillä. Onko tämä joku piirretty? Onko tämä joku lastenfilma? Onko tämä vitu? Mitä vittua? Ei tämä olekaan piirretty, vaan tämä on joku tämmöinen harvinaisen animaatiofilmiltä näyttävä kansi kyllä tässä on. Että mikäs tämä tämmöinen Rebels on the Loose? Olisikohan tämä jotain italialaista tuotantoa? Hetkinen, kukas meillä on julkaisen? Video Tower, tunnettu kuonakasettien julkaisija kyllä. Joo, minkäs nämä on kaivannut jostain 60-luvulta, 70-luvulta, varmaan Videotowerin äijät on kaivannut sen suomalaisten ihmeteltäväksi tämmöisenkin. Se on just hienoa, että siis 80-luvulla tuotiin just paljon tämmöisiä, niin kuin mitä ei nykypäivänä ikinä enää tuotaisi. Ja siis just tämmöisiä, mitä et varmasti ikinä enää missään, tiedätkö, niin kuin esimerkiksi Netflixissä tai missään, niin kuin niitä ei edes julkaista niin kuin DVD:llä edes niin kuin Jenkeissäkään, edes niin kuin missään, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, semmoitteessa niin kuin 20 filmin halpissa boksissa. Nämä on tämmöistä unohdettua paskaa, mitä löytää vain videokasalta. Ja sen takia ne on todella hyviä. Siis video yleensäkin vielä. Ei ole todellakaan mitään roskiskama. Bollamakanka. Jaa, vihdoinkin Bollamakanka. Miten niin vihdoin? En mä ainakaan ole Bollamakankaa ikinä kyllä odottanut kyllä. Huom, tämä elokuva on täysin mieletön. No, en sitä kyllä hetkiäkään epäile. Hulluutta parhaimmillaan.
Joku tässä niin kuin viestittää mulle, että kyseessä saattaisi olla kyllä niin kuin australialaista tuotantoa tämän. Näitkö Blues Brothersin? Et ole vielä katsonut tätä. No, se on ihan totta kyllä. Siinä kyllä kannentekijä osui kyllä oikeeseen. Pienen kaupungin pormestari järjestää vaalit, jotka saavat odottamattoman lopun. Tässä komediassa on hulluttelu huipussaan, nauruhermoja kutkuttavia hetkiä alusta loppuun. No niin. Ilmeisesti selvästikään Mr. K.Y.n kannentekijä ei jaksanut varmaan kattoon tätä filmiä. Se on niin kuin, joo, tässä on tosi crazyä juttuja, niin kuin, että niin kuin kannattaa katsoa. Helvetti merellä. Pacific Inferno. No niin, mä saan tästä semmoitteen riidin, että kyseessä olisi joku tämmöinen indonesialais-roskatoiminta-elokuva, mikä on aina kyllä positiivinen yllätys. Mutta tutkitaan se vähän tarkemmin. Jim Brown, okei, ei se varmaan olekaan sitten indonesialainen filmi, kyllä, harmi kyllä. Mutta saattaa kyseessä sitten olla joku tämmöinen 60-70-luvun toisen maailmaan sijoittava sota-elokuva, mikä on aina vähän boring. Ammattisotilas. George 007 Lazenby. United-filmin nämä äijät muuten otti kyllä niin kuin kaiken irti näistä. George, aina kun filmissä oli George 007 Lazenby, niin se aina kyllä muistettiin mainita näissä kansissa. Ja siis mä luulen, että tämä 007 logon käyttö tässä kannessa, se on kyllä jo tekijänoikeusrikkomus. Mutta tähän aikaan ei kyllä niin kuin, kukaan ei tiennyt paljon mitään näistä, eikä ketään oikeastaan kiinnostanut, eikä niin kuin, eikä edes niin kuin oikeuksien omistaja saa sanoa, aika voi sen vaivalloista alkaa selvittää niinkin pienestä maasta kuin Suomi, että jaha, te käytitte George Lazenbyn nimen yhteydessä tätä meidän 007 logoa. Mitäs helvettiä tää on, maksakaa. Ei se olisi siihen aikaan toiminut. Ammattina aseet, hänen majestiittinsä salaisessa palveluksessa. Aijaa, te vielä plagioitte sen nimenkin sitten siihen. No niin, mutta hei. Tämä on varmaan niin kuin oivaa B-luokan toimintaa, kyllä tämä elokuva. Ui. Joo. Semmonen hieno teos varmastikin. Ihme kyllä toi on aikaisemmin tullut missään vasta. Kuolema sade sunnuntaina. No sehän varmasti jossain päin Suomea tällä hetkellä, joku, joka katsoo tätä, niin varmasti kyllä sataa, niin, niin tässä on teille omistettu elokuva Kuolema sade sunnuntaina. Eli Mr. Video Ky julkaisu ja elokuva on jonkin sortin trilleri. Hiuksia nostattava trilleri, jonka vahvat tunteet ja jännittävät tapahtumat tempaavat katsojan todella mukaansa. No näinköhän on. En kyllä siitä tiedä. Voin olla väärässäkin, mutta voi olla, että tämä on täyttä potaskaa, tämä mitä tässä kannessa luki. Kuolemasade sunnuntaina. Mikähän se oikea nimi oli sitten? Ei lue tässä. Oho, uhkaavasti alkaa kasa kasvaa. Sitten hei, elokuva, joka on varmaan ehkä monelle tuttu. Mel Gibson ja Anthony Hopkins elokuvassa Bounty, kapina laivalla. Tämähän on ihan ok. Hieno Vangeliksen musiikki on tässä. Oon paljon kuunnellut sitä soundtrackia kyllä. Dino De Laurentiis-tuotanto ja Laurence Olivierkin on tässä. Kukas tämän filmin on ohjannut? Joku Roger Donaldson, eli Roger Donaldson. Se kuulostaa kyllä tutulta action-ohjaajalta. Roger Donaldson. Saakeli, mä en nyt yhtäkkiä muista, mutta niin kuin ihan varmasti se on ohjannut jotain, niin kuin, jotain 90-luvun action-filmejä tai jotain. Mutta tää on ihan passeli tämmönen laivakapina elokuva, ihan jännittäväkin ja hienosti lavastettu ja hyvin tuotettu ja niin kuin kuten sanottiin, niin hyvät musiikit. Ja Mel Gibson ja Anthony Hopkins on aina hyviä näyttelijöitä. Oho, en mä uskalla enää pinota tätä. Se pitää olla kasassa, koska niin kuin pian tulee supersäkki, mikä vetää se vituilleen kaikki. Tulivuolen juurella Under the Volcano, Albert Finney, Jacqueline Bisset, Anthony Andrews, okei. Okay. Ja 84 vuolta joku tämmönen draama, olisiko tää vähän thrillerikin, en tiedä. Tulivuoren juurella on suurteos, jonka te,
joilla se tehdään vain pari vuosikymmenessä. Albert Finney on ainutlaatuinen. Ja Showtimein julkaisu CBS Fox, eli siis muistatte varmaan edellisestä jaksoista, tässä on nää nättiä tämmöistä sinistä sarjaa. Oikeastaan nyt kun ajattelen, näitä alkaa olemaan mulla aika hyvin tuolla hyllyssä näitä CBS Fox Showtime julkaisuja, missä on tämmöinen vähän vaaleamman siniset kannet kyllä. Ei yhtään huono sarja kerätä kyllä. Ja on paljon hyviä filmejä julkaista. Toki paljon paskaakin, mutta niin kuin kuitenkin. Sitten ihme kyllä, oliko tämä Joe D'Amato'n filmi, ohjaus Joe D'Amato, Musta Cobra, Black Cobra. Siis joo, ihme kyllä, mulla ei ole tätä hyllyssä. Tämä on niin vitusti kummitellut tuolla kaikissa divareissa silloin aikanaan. Siis nykyään tämäkin alkaa olemaan nimenomaan varmaan Jack Palance ja Joe D'Amato'n nimien takia alkaa olemaan kohtalaisen harvemmin näkyvä kasetti. Mutta siis joo, aikanaan tätä pyöri kyllä paljon, ja mä en kyllä muista, että mä olisin ikinä ottanut tätä hyllystä mukaan ja katsellut ja vienyt sitä pois, mutta niin kuin, ihme kyllä sitä ei ole, on nyt ollut, mutta kiva juttu, että nyt se on oikeasti, että ainahan Joe D'Amato'n filmit pitää katsoa, varsinkin jos ne on Jack Palance ja varsinkin Laura Gemser pääosissa. No tietysti on ehkä vaikea löytää Joe D'Amato'n filmiä, jossa ei olisi Laura Gemseria, eli siis Emanuelle pääosissa, mutta siinähän se nyt taas on kyllä. Joo, näyttää hyvälle. Sitten vielä muutama. Nuori, kaunis, kuollut. Ei vittu, tää mulla muuten on varmasti ollut. Mä oon käsitellyt sen Unboxerissa joskus aikaisemminkin. Ihan varmasti, nimi on ainakin tuttu. Mutta kuitenkin, Oxford Video, eli sama kuin toi Musta Cobra, niin Oxford Video julkaisu ja varmasti just näitä tämmösiä, ehkä about vitose, vähän alle kasetteja. Tänään mä Black Cobrasta tiedän, mutta toi ainakin Nuori kaunis kuollut voisi olla semmoinen. Hei, komediaa vaihteeksi, 80-luvulta vaihteeksi. Maisterin ensilempi, voiko mä oikein? Myy tutor, maisteri ensilempi. No juu. Vain niin. Olisikohan tässä joku tämmönen. Teini komedia tai draama. Takakansi ei kyllä kauheasti kerro tämän genreen. Onhan tässä niin kuin paljon tekstiä, mutta tästähän on video jatkunut jo 22 minuuttia. Eiköhän me aleta mennään eteenpäin. Armoton valtapeli. Totuus ja oikeus, amerikkalaisen tapa. Robert Kint! Ui, vittu, The Exterminator Man, saatana. Robert Kint! Ui, vittu, The Act. Ui, vittu, Robert Kintin elokuva, mitä mä en ole vielä kyllä nähnyt, enkä kyllä kuullutkaan. Ei, saatan. Tässä on, sinähän se on heti pyssyn kanssa, kyllä. Harry Kruger, joka kerran oli USAn voimakkaimman ammattiyhdistyksen johtaja, on vankilassa ja haluaa ulos. Hän tapaa J. Donald Tuckerin, presidentin oikean käden, keskustelokseen armahduksesta. Tucker, Robert, The Exterminator, Ginty, taivuttelee ammattiyhdistyksen nykyisen johtajan antamaan presidentin uudelleenvalintaa ja antamaan presidentille $2 miljoonaa vastineeksi armahduksesta. Sitten, mutta ei, kaikki ei ehkä olekaan niin yksinkertaista. Joo, onkohan tämä nyt action-elokuva vai joku tämmönen thrilleri, juonittelu, draama, homma, ehkä jälkimmäinen, mutta Robert the Exterminator Ginty, ui saakeli. Sitten vielä viimeinen tästä laatikosta, eikä mikä tahansa filmi, vaan John Carpenterin Pimeyden valtias, kyllä, Prince of Darkness. Junomedian kasetti, kyllä. Mulla tää onkin tuo jossain, ainakin oli, mutta se oli oikeesti niin huonossa kunnossa, että mä heitin sen roskiin, koska niinku, siis se tärisee se kasetti, ihan niinku joku saatana piripää kello 7 aamulla sen jälkeen, kun on nautittu 20 tablettia ekstaasia, niin se tärisi siinä malliin, että siitä ei ollut kyllä mitään iloa. Toivottavasti tämä kasetti on sitten ehkä paremmassa kunnossa, mistä näistä ikinä tietää. Juno Mediakin on kyllä semmoinen julkaisija, että välillä niiden kasetit on kyllä niin hirveätä paskaa, että niin kuin ei paremmasta väliä. Ja totta kai Made in Germany on tässä, mutta nämä on sentään basfeja, että ne ei ole ihan sitä akvapaskaa. Ne ei ole niin pahoja. Joo. Semmoset. Ja katsotaan sitten mitä on. Supersäkki! Wow!
Murruijuijui! Wulfeni, ai ai ai, kun on hienoa. Wulfeni, Albert Finney. Joo, näyttelee tässä elokuvassa. Mä en muista, kuka tän on ohjaaja, mutta siis Howlingin jälkeen kyllä ehkä, ja American Werewolfin jälkeen kyllä niin kun, ehkä se tunnetoin ihmissusi. No okei, okay, varmaan Teen Wolfikin on vielä tunnetumpi, mutta niin kun, joo, tämähän on hyvä ihmissusi-filmi. Ja Warner Home Videon julkaisu, ja kuitenkin mulla on se tuolla, se on tuolla jossain hyllyn painikkeena. Eli siis mulla aikaisemmin tää oli, mutta se oli taas niin kun hirveen paskassa kunnossa se. Mutta ainakin myyjä tuolta Stig. En mä kyllä Stigiltä ostanut tätä. Mutta ainakin myyjä vakuutti tuolla Huutonetissä, että tää on hyvässä kunnossa. Huolimatta siitä, että tää on tää Agfa ja paska ja Germanyn Agfa-paska. Niissä on aina riskinsä, mutta myyjä ainakin sanoi, että se oli tarkastanut, että kyllä se pyörii ihan hyvin. No, se ei voi muuta tehdä kuin luottaa. Mutta siis elokuvassahan se on, sijoittuu sinne, oliko se New Yorkin slummi-alueelle, missä on sitten tämmönen ihmissuusi. Siis tässä on miljoona vuotta, kun mä oon tämän oikeasti kattonut. Ja siis mulla ei minkäännäköistä DVD, eikä niin kuin saatika Blu-ray-julkaisu. Mä en edes tiedä, onko Blu-ray-julkaisu, varmastikin DVD-julkaisu on, mutta niin kuin, siis tosi kauan sitten, kun on nähnyt. Olisikohan se ollut joku UK-kasetti, mikä mun kaverilla oli, ja me katsottiin siinä. Ja siinä on ihan hienosti noita, tämän ihmissuuden, kun se painaa siellä slummissa, ne on hienosti tehty steadicamillä niitä otoksia kyllä. Että niistä on kyllä varmaan, se on aikanaan ollut kyllä niin kuin tosi niin kuin high-end tekniikkaa, tämmöinen nopeat steadicam-ajot kyllä sitten. Ja ei nyt siitä, niin kuin välttämättä nyt, siis kyllä Howling ja American Werewolf on parempia, mutta niin kuin, tämä saattaa näistä ihmissuusifilmeistä olla kyllä, niin kuin, ei vittu, kyllä, no kyllä Howling on se aika arvokas kasetti kyllä, ja kyllä Werewolf of London on aika tota no, niin sekin arvokas, mutta niin kuin, ei tätä nyt siis, ei tätä Wolfeniäkään kyllä ihan hirveän usein näe, ja yksi syy siihen saattaa just olla, että nämä on just ne painettu näille paskahousu Agfan saksalaisille kaseteille, niin ne ei vaan aikaa kauheasti kestä. Mutta toivotaan todellakin, että tämä ei ollut mikään susi säkissä. Meinaan ei se nyt ihan halpis kasetti toikaan ollut kyllä. Että no ei mitään verrattuna tietenkään siihen erääseen pahamaineeseen Omen videokasettiin, mutta niin kuin, kuitenkin ei se ilmanen ollut. Joo, meikäläinen. Niin, joo, hei. Piti tuossa mainita tosta vielä tuossa mail callissa, että mullahan on tässä tämmönen mail calli, ja mä ajattelin ihan tarkoituksella, että mä en nyt käsittele sitä tässä tota noin niin tässä unboxerissa, koska tässä tulee niin muuten niin saakelin pitkä, mutta voin vakuuttaa, että mä teen tästä erikoisjakson, ja se tulee ihan tossa, ehkä tiistaina keskiviikkona mä unboxaan, että mitä helvettiä siellä on. Voin kyllä kertoa, että siellä ei ole kyllä pelkkiä kasetteja, vaan siellä on eräs, kenties ehkä joku lisälaite, mitä siellä voisi olla sitten niin, mutta käydään hei sitä läpi tuossa parin päivän päässä, ja sitten myös tietysti sunnuntaina tuttuun tapaan jatketaan pinon perkaamista. Kiitoksia katsojat, että jaksoitte tänne asti jälleen kerran ja palataan aiheeseen. Jos te haluatte tukea tätä kanavaa, niin muistakaa tilata YouTube-kanava ja muistakaa ehkä jopa lähettää vaikka linkkiä kavereilta. Katos tästä typerää jätkää, joka kerää vanhaa typerää paskaa videonauhojen muodossa. Se on ihan ok. Mä tykkään siitä. Jes, hei, palataan. Moro!